te olette tekemässä täällä? Ottamassa selvää, mikä on Altparty. Ja laittamassa se tieto internetiin. Me niin, vuodetaan se. Aivan. Tämä on tämmöinen vaihtoehtoinen kulttuuritapahtuma. No, tämä on tämmöinen digitaalisen kulttuurin tapahtuma. Se on vanhoille ihmisille assyt. Tämä on joku tämmöinen tapahtuma. Tämmöinen digitaalista kulttuuria sisältävä demoja. Tämmöisiä nörttejä. Sitten Altparty on tällainen niin kuin demotapahtuma. Ponileiri, mihin tullaan viikonlopuksi ja sit ponit kopsuttelee kaikki taidejuttuja, ne osallistuu kilpailuihin ja sitten ne käy tanssimassa ponitansseissa. I like to come here and see my couple of friends that also have been participating since the first year. Altparty on alun perin se on lähtenyt demoskene tapahtumasta liikkeelle, mutta sellaisesta demoskene tapahtumasta, missä halutaan haastaa digitaalisen taiteen normeja ja sitä demoskene normeja. Eli me halutaan sekoittaa, että mitä ylipäänsä tietokoneella voidaan tehdä, siis sekä visuaalisesti, musikaalisesti, miten sitä voidaan sekoittaa runouteen, hardis rakentamiseen ja kaikkeen.